Ja sitten asiaa kannabiksesta. Suhtaudummeko siihen sallivammin nykyään täällä Suomessa? Se on ajankohtainen kysymys, sillä kannabiksen käytön rangaistavuuden poistamista ollaan ihan lähiaikoina aloittamassa sen käsittely siis eduskunnassa. Ja nyt me puhumme niistä asenteista, joita meillä on kannabiksen suhteen. Mutta käydään ensin katsomassa hieman, että miten kannabisteollisuus markkinoi tuotettaan maailmalla. Saisiko herra Serifille olla vahvistettu ryppy? Eikä vissyä. Se on liian vahvaa kyllä. Yksi sitruunasuuda. Ja mulle tuplajahva. Piilomainonta ja tuotesijoittelu ovat niin yleistä, että emme kiinnitä siihen huomiota, vaikka saluunassa jaffan tilaaminen on erikoista. Onnistunut mainonta muokkaa todennäköisesti sinunkin mielipidettäsi ja vaikuttaa siihen, ostatko kaupasta vissyä. Itse et välttämättä edes tiedosta asiaa. Yksi sitruunasuuda ja villi. Pekaanipätkän piilomainoksista on vuosikymmeniä ja mainostettavat tuotteet ovat nyt sitruunasoodan lisäksi jotain muuta. Suomessa kotisohvalla istuessa voi katsoa suosituilta ja suurilta verkon maksullisilta suoratoistokanavilta kannabisyritysten, yhdistysten ja lobbareiden sponsoroimaa dokumenttia. Maailmalla sarjoissa ja elokuvissa vilahtelee erilaisia kannabistuotteita. Kannabisteollisuuden mainokset ja vaikuttamisyritykset ylittävät valtion rajat netissä. Näytöltä eteesi tulee artikkeleita, mainoksia erilaisista tuotteista, vaatteista, aina liukuvoiteisiin ja lomamatkoihin. Tällaisten mainosten takana on yhdysvaltalainen Olivia Mannix. Hänellä on kannabikseen erikoistunut mainostoimisto. Verkossa mainostaminen ei ole täysin vapaata. Esimerkiksi Google ja Facebook eivät myy kannabistuotteille ja yrityksille mainoksia. Yksi kiertotie on pyytää julkisuuden henkilöitä tai vaikuttajia mainostamaan tuotteita. It's going to cost, $1,000, $5,000, $10,000. So it's really all over the gamut in terms of who that influencer is, how many followers they have. So if there's 1 million plus followers, you're probably going to be spending $50,000 on something. So it's definitely expensive. Toinen porsaanreikä on luoda kannabisyhtiöille tytäryrityksiä, jotka tekevät koulutusta tai opetusta kannabiksen ympärillä. Ne puolestaan voivat ostaa mainoksia. Sosiaalisessa mediassa pitää myös välttää sanomasta kannabis, koska isojen sosiaalisten medioiden säännöt kieltävät kannabismainokset. So you maybe use a word like medicine or plant medicine, or just having something or a tagline that's like, here is something to change your mood or to uplift you. Try this product to uplift you. Atlantin toisella puolella vaikuttamiskampanjoita tekevät yhdysvaltalaiset miljonäärit. Yksi tunnetuimpia kannabiksen puolestapuhujia on pankkien kaatajana tunnettu suursijoittaja George Soros. Hän rahoittaa huumeiden vapauttamista ajavaa Drug Policy Alliance-järjestöä. Se tekee vaikuttamistyötä myös Euroopassa. Vaikuttamistyössä on mukana myös suuryrityksiä. Maailman toiseksi arvokkain yritys Microsoft julkaisi vuonna 2016 työkalun, jonka tarkoitus on auttaa valvomaan laillista kannabisalaa. Alan kasvusta kertoo esimerkiksi se, että tupakka- ja alkoholiteollisuus hakevat lisää kasvua nosteessa olevasta kannabisalasta. Tupakkayhtiö Marlboron ja olutmerkki Coronan omistavat yhtiöt ovat tehneet viime vuosina miljardisijoitukset kannabisfirmoihin. Maailmalla laillisessa kannabiskaupassa liikkuu tänä vuonna arviolta $20 miljardia. 4 vuoden kuluttua luvun odotetaan nousevan $43 miljardiin. Suomalaisten asenteet ovat muuttuneet myönteisemmäksi vuosikymmenien aikana. Yli 40% on sitä mieltä, että kannabiksen käytöstä ei pitäisi rangaista.
Tanska salli 2 vuotta sitten 4-vuotisen kannabislääkekokeilun, jonka aikana lääkärit voivat määrätä potilaille kannabista erilaisten sairauksien hoitoon. Yritykset voivat viljellä lääkekannabista kotimaan markkinoille ja vientiin. Sen vuoksi kanadalaiset pörssilistatut kannabisyhtiöt aikovat nyt valloittaa Euroopan kasvavat lääkekannabismarkkinat Tanskasta käsin. Tähtäimenä on myös Suomi. Tiedetään, että poliittinen lobbaus kannabiksen puolesta on kovaa ja se alkaa silloin, kun valtio käsittelee kannabiksen sääntelyä. Marraskuun alussa eduskunnalle luovutettiin kansalaisaloite kannabiksen käytön dekriminalisoinnista. Suomalaisten poliitikkojen lobbaus alkanee nyt. Tervetuloa kannabisasiantuntija Kim Kannussaari EHYT ry:stä ja tutkimusprofessori Pekka Hakkarainen THL:ltä. No niin, eduskunta tosiaan aloittaa ihan näillä hetkillä, näinä päivinä tämän kannabiksen käytön dekriminalisointia vaativan kansalaisaloitteen käsittelyn, mutta onko sen ympärillä nyt kuinka paljon lobbausta esiintynyt, Kim Kannussaari? No en ole törmännyt ihan hirveästi siihen niin kuin lobbaukseen, että tietysti mä en ole ehkä se lobbauksen kohde myöskään, vaan että se tapahtuu ehkä sitten kansanedustajien suuntaan, mutta että sanoisin, että tämmöinen näppituntu, että aika vähän sitä niin kuin on ainakaan niin kuin julkisesti tuotu esille, mutta että varmasti sitä jonkin verran ehkä siellä on. Pekka Hakkarainen. No siinähän on kysymys suhtautumista kannabiksen käyttöön ja se on kysymys, joka on ollut jäässä suomalaisessa keskustelussa todella pitkä aikaa. Ja en usko, että on kovin hyvä ja helppo lopata sitä, semminkin kun se on rikoslaissa käyttö on kielletty. Eikä näillä tahoilla, jotka on ollut sitä aloitetta ajamassa, niin en usko, että heillä on sellaisia resursseja, että he pystyisivät kauhean paljon loppaamaan. Mitä he odottaa on, että eduskunta käsittelisi sen, kävisi asiallisen keskustelun ja kohtelisi sitä niin kuin sillä tavalla. Kansainvälisesti on paljon resursseja, kuten tuosta insertistä kävi ilmi, ja ehkä itseäni yllätti aika paljon se, että kuinka avoimesti julkisesti puhutaan kannabiksen puolesta maailmalla. Onko tämä jo ihan arkipäivää maailma, tämmöinen kannabiksen kannattaminen julkisesti? No kyllä se varmasti, en mä tiedä onko se niin kuin iso enemmistö, ei missään nimessä, mutta että kasvavissa määrin sitä tuodaan niin kuin esille ja toki täytyy loppaamisessakin muistaa, että siellähän on niin kuin yritykset taustalla, jotka yrittää saada sitten kasvua sille omalle tuotteilleen, niin kuin näissä varsinkin maissa, missä ollaan laillistettu kannabis niin kuin, tai tuotu niin kuin valtion lain piiriin, niin niissähän on sitten tavoitteena lobbauksella saada sille omalle tuotteelle näkyvyyttä ja sitä kautta myös lisää käyttäjiä ja lisää tuloja sitten sinne niin kuin yritysten taustalle. Ja sehän valuu tänne Suomeenkin tietysti. Nyt heräsi tuosta myös se kysymys, että jos käytän Marlboron tuotteita tai juon korona-olutta, niin kannatanko kannabisbisnestä silloin täältä Suomesta käsin? Pitää erottaa mun mielestä kahdenlaista vaikuttamista, niin kuin tässä oli. Tässä insertissäkin on yhtäältä tämmöinen niin kuin teollisuuden tuotteen edistäminen, toisaalta on sitten mielipidevaikuttaminen. Ja meillä on erittäin huonoja kokemuksia tupakkateollisuudesta ja alkoholiteollisuudesta, miten tällainen tuotemarkkinointi, niin mitä se voi saada aikaan. Tupakkateollisuus esimerkiksi vastusti vuosikymmeniä ja sabotoi tutkimuksia tupakan terveysvaaroista. Mutta sitten toinen taas on tämä mielipidevaikuttaminen. Sehän on niin kuin yhteiskuntapoliittista vaikuttamista, ja missä nyt mainittiin tämä Soroksen säätiö ja Drug Policy Alliance. Siinähän on myös, niin kuin he on tehnyt AIDSin vastaista työtä, haittoja vähentävää työtä. Soroksen säätiö on tukenut demokratiakehitystä, erityisesti Itä-Euroopassa. Se on aika lailla eri asia kuin tämmöinen tuotemarkkinointi. Ja jos sitä, vaikka ne voi olla suuria ja siellä mainitaan Microsoft, vaikka ne voi näyttää niin kuin vaikuttaa suurilta, jos ajatellaan sitä resurssia, mikä pannaan joka päivä siihen kontrolliin ylläpitämiseen ja nykyisen politiikan ylläpitämiseen, niin se on ihan pieni pisara meressä. No tuosta kävi myös ilmi, että Suomessakin nämä asenteet ovat höltyneet, jos näin voidaan sanoa. Eli suurempi osa on sitä mieltä, että ei tarvitsisi rangaista kannabiksesta. Mikä meillä on nyt arkipäiväistä nyt sitten tätä asennetta kannabikseen? No siis siinä mielessä se näkyy meillekin töissä. Kohdataan paljon ammattilaisia ja nuoria, jotka kannabista käyttää ja sen parissa työskentelee, niin keskustelukulttuuri on auennut. Siitä uskalletaan ehkä avoimemmin puhua, mikä on taas hyvä asia,
Mutta sitten taas tässä niin kuin vaikuttamisessa on hyvä muistaa, että sitten myös nuorille syntyy mielikuvia siitä, että kun tuodaan vaikka somen kautta niitä niin kuin kannabiksen eri vaikutuksia, niin saattaa tulla osalle nuorille kuva siitä, että se on niin kuin täysin haitaton tuote, että sitten jotenkin unohtuu ne mahdolliset haitat, ja varsinkin kun puhutaan nuorista henkilöistä, niin haitat on niin kuin kiistattomia, niin sitä puolta myös, että jos puhutaan mielipidevaikuttamisesta, niin niitä on myös hyvä muistaa tuoda aina esille siinä keskustelussa myös. Onko tämä semmoinen juna kuitenkin, jota ei voida pysäyttää, koska some ja koska internet ja näin poispäin, eli kannabisasenteet tulevat tästä vielä höltymään? No kyllä trendit on ollut hyvin selvät, että 20 vuotta sitten niin esimerkiksi niin suomalaisista semmoinen 4% katsoi, että kannabiksen kokeilu kerran tai 2 ei ole mikään iso riski. Tänään yli puolet suomalaisista, alle 40-vuotiaista 70% ajattelee näin. Eli se kuva kannabiksesta on kyllä hyvin, hyvin vahvasti muuttunut. Ja siinä on takana myös se, että kokeilut on muuttunut. Nuoremmista ikäpolvista lähenee jo puolta niiden kokeilijoiden osuus. Sitten he tuntee sellaisia ihmisiä henkilökohtaisesti, jotka on kokeillut tai käyttänyt. Se kuva on niin kuin siitäkin muuttunut niistä mielikuvista, mitä aikaisemmin luotiin, että kannabis aiheuttaa sitä, tätä ja näin poispäin. Niin kaikki tämä vaikuttaa asenteeseen, plus sitten tämä kansainvälinen kehitys. Onhan se iso juttu, että maailmassa isoja valtioita muuttaa politiikkansa radikaalisti ja se niin kuin laillistetaan. Yhdysvalloissa 35% väestöstä asuu osavaltiossa, jossa se on laillista nyt näiden vaalien jälkeen. 68% amerikkalaisista on sitä mieltä, että laillistaminen on hyvä juttu. Kyllä nämä kaikki heijastuu myös Suomeen, eikä se ole niin kuin minkään loppaustahon tai tällaisen. Mä näen sen enemmän sellaisena hyvin isona kulttuurisena virtauksena, johon toki vaikuttaa kaikki nämä taloudelliset intressit. No pystytäänkö lainsäädännöllä itse asiassa sitten Suomessa oikein tekemään mitään, jos nämä asenteet kuitenkin muuttuvat koko ajan positiivisimmiksi, niin onko se niin, että tämä keskustelu Arkadianmäellä siitä, että pitääkö tämä dekriminalisoida tämä kannabiksen käyttö, niin se on jo vähän niin kuin pasee? No poliitikothan sen päätöksen sitten loppupeleissä tekee, että miten me valtiona siihen suhtaudutaan, mutta mä näkisin tuonne, että miten että somen kautta esimerkiksi niin hankala, en näe sitä, että me lähdettäisiin somea niin kuin jotenkin suitsimaan, että sinne ei saa mennä, vaan että kyse on sitten siitä, että meidän pitää opetella niin kuin medialukutaitoa ja ottaa asioista selvää, koskee meitä kaikkia, sekä nuoria että aikuisia, että siellä niin kuin vanhemmat voi myös niin kuin haastaa nuoria lapsiansa ajattelemaan sitä asiaa myös toisesta näkökulmasta ja niin kuin hakee sitä faktaan perustuvaa tietoa ja näkee vähän syvemmälle. No tänään itse asiassa YK:n huumausainekomissio siirsi lääkeainekannabiksen pois siitä kaikkein vakavimmasta kategoriasta, eli vaarallisimmat huumausaineet. Mikä merkitys tämmöisellä julkilausumalla on tai päätöksellä? Ehkä ei mitään hirveän radikaalia, riippuu miten se tulkitaan, mutta mä näen sen niin kuin yhtenä pienenä askeleena tässä virrassa, joka tulee muuttaa näitä kuvioita. Ja tuohon somen kontrollin Putin kai tässä joitakin aikaa sitten esitti, että rap pitäisi kieltää, koska siellä levitetään niin moraalitonta sanomaa, mutta onhan se siis ihan mahdoton ajatus, kyllä, että joku tämmöinen niin kuin kiellettäisiin ja lopetettaisiin. Että kyllä näissä on semmoinen oma logiikka ja oma drive, joka vie niitä eteenpäin. Mutta Arkadia on tärkeä. Ei se poista sen. Siis siinähän nyt ratkaistaan, että miten suomalainen yhteiskunta suhtautuu ja miten se kohtelee näitä ihmisiä, jotka valitsee ehkä toisin kuin meillä on hyväksi katsottu. No, asenteet kansan parissa muuttuvat ehkä lievemmiksi, mutta semmoistakin viestiä on kuullut, että myös viranomaiset ehkä katsovat hieman lepsummin sitä, että jos joku jää kiinni kannabiksen käytöstä tai hallussapidosta. Onko tästä ihan niin kuin evidenssiä meillä, että eivät viranomaisetkaan suhtaudu tähän enää niin vakavasti? No ei mulla ainakaan mitään niin kuin konkreettista evidenssiä aiheesta ole, sitä varmaan olisi hyvä kysyä sitten viranomaisilta itseltään, mutta esimerkiksi se, että mielellään tiedän, että poliisitkin esimerkiksi käyttäisi hoitoonohjauspalveluita. Ongelmaksi ehkä tulee se, että kaikki ei koe tarvitsemansa hoitoa, mutta myös se, että meillä ei ole oikein tarjolla sellaista hoitoa niin kuin kannabiksesta esimerkiksi haittoja saaville henkilöille, eli siksi täytyy luoda niin kuin sitä polkua myös sinne, että meillä olisi erilaisia
lyhyt interventio ja pidempiäkin hoitopaikkoja niille, jotka hoitoa tarvitsee. Että sillä tavalla ehkä voi ajatella sitä asiaa myös, että en mä tiedä, onko se viranomaisten höllentämistä, hän tulkitsee lakia, kuten heidän pitääkin. No joskus ainakin on perinteisesti ajateltu vähän näin, että kannabis, sehän on se tie sitten niihin vahvimpiin huumeisiin, eli se on sen takia niin vaarallista. Onko tämä vielä se vallitseva ajattelutapa? Sitä aina nostetaan esiin, mutta eihän sillä oikein mitään perustetta ole. Että se, jos katsotaan tämmöistä niin pitkälle edistyneestä ongelmakäyttäjästä, niin kyllähän moni heistä on käyttänyt kannabista ensimmäisenä laittomana huumeenaan, mutta sitten jos taas tarkastellaan näistä kannabiksen käyttäjistä lähtien, niin kyllähän niistä hyvin harva etenee mihinkään vahvempiin aineisiin tai jää niin kuin sille käyttöuralle. Että se on semmoinen Yhdysvalloissa 1950-luvulla luotu käsite, jota on käytetty hyvin poliittisesti ja voisi jo mennä eteenpäin siitä. No oletko samaa mieltä, ehytään ryhtä? Joo, kyllä samaa mieltä ja mä peräänkuulutankin sitä, että kun tehdään ehkäisevää työtä tai haittoja vähentävää työtä tai mitä tahansa tähän liittyen, niin puhuttaisiin siitä aiheesta, mistä ollaan kulloinkin puhumassa. Että jos nyt keskustellaan kannabiksesta, niin pysyttäisiin niin kuin siinä, että ei lähdettäisi sitten niin kuin maalailemaan ja poistettaisiin sitä mielikuvaa, mikä herkästi syntyy sitten toisenlaisista muidenkin huumeiden käyttäjistä, niin silloin me päästään myös niin kuin aitoon vuoropuheluun niiden käyttäjien kanssa ja sitä kautta saadaan myös niitä haittoja vähenemään ja kannustettua lopettamiseen tai ehkä sen käyttöä ylipäänsä. Et se on ehkä se, mitä mekin tässä niin kuin ajetaan. Et silloin kun puhutaan kannabiksesta, niin puhutaan kannabiksesta eikä mistään muusta. Niin, ei lähdetä liittämään sitä muihin huumeisiin. Ja sitten kun puhutaan vakavasti huumeongelmiin joutuneista henkilöistä ja ruvetaan katsoa tarkemmin sitä taustaa, niin kyllähän sieltä löytyy sieltä nuoruudesta ja lapsuudesta hyvin paljon yleisiä sosiaalisia ongelmia ja alkoholin käyttö on aloitettu aikaisemmin kuin ikätovereilla ja se lähtee niin kuin hyvin. Se on aika valikoitunutta porukkaa, joka sinne huonompaan asemaan sitten päätyy. Kiitos teille tästä keskustelusta ja tosiaan eduskunnassa alkaa lähiaikoina tämä keskustelu kannabiksen käytön dekriminalisoinnista. Katsotaan, minkälainen siitä keskustelusta tulee. Mutta huomenna A-talkissa puhutaan